Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaista ja ehdottoman oikeet mielipiteen. Mä halusin nopsaan kommentoida tätä jo viime vuoden puolella tullutta puheenjohtajatenttiä, jossa MTV3 Jaakko Loikkana haastatteli neljää puolueiden puheenjohtaja. Ja tämä oli mun mielestä erityisen mielenkiintoinen siksi, että Sanna Marinin johtama hallitus on käyttänyt aika leväperäisesti rahaa, roiskinut sitä oikealle ja vasemmalle, vedoten tietysti tähän koronakriisiin. Mutta aivan kaikki tämä niin sanottu elvytys ei kyllä kestä tarkastelua ja yksi tämmöinen hyvä huomio tuli tässä keskustelu aikana. Annetaan Jaakko Loikkasen kysyä arvon pääministeriltä. Valtiovarainministeriön arvion mukaan kunnat saavat tänä vuonna kaikkiaan yli miljardin enemmän kuin tarvitsisivat. Sanna Marin, miksi hallitus heittää tällaisen rahasäkin sinne kuntiin? No tietenkin me olemme halunneet tukea kuntia-alueita koronakriisin keskellä, mutta sen lisäksi on tärkeää, että tällaisessa vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, jossa me olemme, kunnat eivät irtisanoisi tai lomauttaisi henkilöstöä. Ja sen vuoksi olemme tietoisesti tukeneet kuntia paljonkin kriisin keskellä, jotta näiltä päätöksiltä voitaisiin välttyä. Kunnissa on ollut tänä syksynä talousarviovaltuustoja. ja... ja toivottavasti on katsottu tätä asiaa myös vastuullisuuden näkökulmasta, työllisyyden näkökulmasta niin, että ihmisiä mm. ei irtisanottaisi, jos se vaan suinkin voitaisiin. Miten selitä tämän ekstra miljardin? No kuten juuri kuvasin, me olemme halunneet tukea kuntia, että tällaisessa vaikeassa taloudellisessa tilanteessa ei irtisanottaisi niin, tai lomautettaisi henkilöä. Mutta jos siellä on miljardi ylimääräistä, niin miksi siellä on miljardi ylimääräistä? No en oikein tiedä, miten selvemmin voin tähän vastata kuin kaksi kertaa jo tuossa vastasin. Eli olemme halunneet tukea kuntia niin, että emme näkisi irtisanomisia tai lomautuksia. No, Kunnissahan on vaikeita taloudellisia tilanteita jo ennestään ja korona minä? on entisestään kuntien en, minä, kysyn, vaikeutta. minä kysyn vielä yksinkertaisemmin. Eli jos kaksi miljardia riittää, niin miksi laitetaan kolme miljardia? No, kuten tässä aikaisemmin sanoin, en minä pysty tämän selvemmin tähän asiaan vastaamaan. Kunnat ovat erilaisissa taloudellisissa tilanteissa. Monilla kunnilla on taloudellisia vaikeuksia ennestään ja koronatilanne on entisestään vaikeuttanut kuntien tilannetta. Ja me olemme halunneet tukea kuntia, jotta yhdessäkään kunnassa ei lomautettaisi tai irtisanottaisi ihmisiä. Tällaisen vakavan taloudellisen kriisin keskellä Kyllä. me olemme. No niin kuin nähdään, niin pääministeri ei ikävä kyllä ymmärrä edes hyvin yksinkertaista julkisen talouden hoitoon liittyvää kysymystä. Eli että jos kaksi miljardia euroa riittää kunnille siihen, että tämän koronakriisin haitalliset vaikutukset saadaan kompensoitua, niin miksi annetaan ylimääräinen miljardi? että jos, jos, vaikka Sari sairaanhoitaja pysyy duunissa ja välttyy potkuilta tai lomautuksilta 2000 eurolla kuussa, vaikka näin kuvitteellisesti, niin miksi annetaan 3000 euroa? Mitä sillä ylimääräisellä tuhannella eurolla tai tässä tapauksessa ylimääräisellä miljardilla sitten saavutetaan? Ei tässä, tällä on mitään tekemistä kuntien tavallaan koronaelvytyksen kanssa, vaan nämä on niitä, ikävä kyllä niitä siltarumpuihin tarkoitettuja rahoja ja erilaisiin marjanpoimintaprojekteihin ja muihin tämmöisiin joululahjarahasysteemeihin ja muihin, joita nyt sitten on jaettu hyvin leväperäisesti koronakriisin varjolla. Mutta nyt kun tässä nämä puheenjohtajatentit kuntavaaleja alla alkaa, niin mun mielestä journalisti olisi hyvä kysyä pääministeriltä yhä uudesta ja yhä uudestaan tästä ylimääräisestä miljardista, että mitä sillä oikein saatiin aikaiseksi ja miksi se annettiin. Koska toistaiseksi tämä vastaus oli täysin naurettava. Ja täytyy muistaa, että se miljardi on kuitenkin meiltä veronmaksajilta pois, siitä huolimatta, että sillä haluttaisiin tehdä hyvää jossain muualla jos elvytysraha ei oikeasti elvytä, niin ei sitä silloin kannata jakaakaan, eikä sitä voi perustella sillä, että olisi elvytetty tai autettu ketään, koska se lopputulema voi olla täysin negatiivinen kansantalouden kannalta. No kuitenkin, mä halusin vaan tuoda tämän esiin, koska tämä juttu jäi selkeästi jalkoihin niiden lähes joka päivä toistuvien katastrofien kanssa, mihin, ä, tai missä hallitus käytännössä tarpoton ä, koko viime vuoden lopuun ja nyt tämän alkuvuodenkin. Mutta katsotaan, jospa näihin kysymyksiin sitten saataisiin jossain vaiheessa vastaus, menee ja tiedä. Ä, ei mulla tässä tällä kertaa tämän enempää, me palataan ensi kerralla asiaan, se on moro.